Mä teen tänään nyt uutta vlogia. Läski. Mortal Kombat 2. On mahtava peli. Käystää pelaa. PS4. Tuossa. Juuri tuossa. Ohjain. Paska. Kannattaisi kuvaa se toistepäin. Ei kannattaisi kohista. Huono. Ihmisten ääniä. Ja tässä sama. Hei, läski. Kuva, kun mä vedän voltin. Miten sä syöt sitä pizzaa? Kuva, kun mä vedän voltin. Onks mä nyt hyvä? Onks mä nyt kova poika? Ai! Vedän uudestaan. Voi hertsyden. Odottakaa, pieni. Minulla on hyvä ajatus, mitä pitää tehdä tämän. This is the most best idea what I ever. Sulla hajoaa selkä. Niin, siitä siitä hajoaa. Kids, do not ever try this at home. Älkää kokeilko tätä kotona. Ei kun sä osuit tommoseen juttuun. Joo. Kuka? Siis. Vlogi osa 1. Herttäydä syylel!